Kauneushoitola Harmonia perustettiin vuonna 2007. Hyvän palvelun ja laadukkaiden tuotteiden myötä suosimme jatkoi kasvuaan. 2009 avattiin täysin uusittu Beauty Center Harmonia. Kiitos hyvien asiakkaiden olemme pystyneet toteuttamaan entistä paremmat olosuhteet ja palvelut. Tervetuloa tutustumaan harmoniseen kauneuden maailmaan. Löydät meidät Säkylän keskustasta Pyhäjärven rannalta. Eli meille voit tulla vaikka veneellä. Saatte aina turvalliset ja rentouttavat hoidot meidän kauneushoitolassa, kuten ripsien pidennykset, Cristrio-geelirakennekynnet, luonnonkynsen keelaukset ja kestolakkaukset, Aleksandrian makeat sokeroinnit, Bio-Creative Labs klasset ja spa-, jalka- ja käsihoidot, Janssen Cosmetic klassinen, erikois- ja luksuskasvohoitoja, ripsien ja kulmien värjäykset, kulmien muotoilu ja ripsipermanentti, vartalohoidot ja paljon muuta. Osaava ja ystävällinen henkilökunta tekee monipuolisilla ihonhoitotuotteilla ja laitteilla ihotyypin mukaiset hoidot. Hoitojen jälkeen saatte ammattilaisilta kotihoito-ohjeita ja sopivat tuotteet suoraan kosmetiikkakaupasta. Voit meille hakemaan vaikka uusi tehokas kasvovoide tai vartalokuorinta itsellesi tai lahjaksi. Meillä komistuvat myös miehet ja heillekin löytyy omat tuotteet. Beauty Center Harmonian lahjakortti on suosittu lahja kaikenikäisille. Tervetuloa kuntoilemaan kuntosalille. Tule vaikka yksin tai ystävän kanssa viettämään laatuaikaa ilman ajanvarausta. Kysy myös oma henkilökohtainen ohjelma personal trainerilta. Solarium on myös hoitoa, joka piristää. Australian Gold-tuotteet hoitavat ihoa ja edistävät rusketusta. Tuotteet mahdollistavat rusketuksen eri sävyissä, muun muassa bronssi, kulta ja suklaa. Infrapunasaunassa saunaminen lisää kudosten toimintaa, tehostaa verenkiertoa ja parantaa elimistön toimintoja. Kohonen aineenvaihdunnan taso infrapunasaunassa polttaa kaloreita, kun keho hikoilee. 30 minuuttia infrapunasaunassa polttaa saman verran kaloreita kuin 10 kilometrin juoksu. Hieronta hoitaa kipeitä ja jännittyneitä lihaksia. Se on hyvin luonnollinen tapa vähentää stressiä, rentouttaa kehoa ja mieltä. Klassisen hieronnan avulla voi hoitaa aktiivisesti omaa terveyttään ja hyvinvointia. Pikkukylpy virkistää ja rauhoittaa. Rentoudu ylellisissä hoidoissamme. Unohdat meillä arjen ja ajan kulun. Annamme hemmottelevien hoitojemme avulla sinulle uutta energiaa, mielihyvää ja virkistystä. Day-spa-kylpylästämme saat kaikkea itsellesi tai rakkaallesi.
Hoitomahdollisuus 8 jopa samaan aikaan. Rinsukkula. Spa jalkahoitotuoli. Erikois- ja spa-hieronnat. Bambuhieronta. Intialainen päähieronta. Suklaahieronta. Kuumakivihieronta. Ylttinyyttihieronta. Aromahieronta. Ja paljon muita ihania hoitoja. Rentouttavat paketit ystäville sekä romanttiset paketit pariskunnille. Vuokraa upea asunto kokouksiin, polttarijuhliin ynnä muihin tapahtumiin. Tai tule viettämään leppoisia kesäpäiviä upean Pyhäjärven rannalle. Varaa aikasi netin kautta tai soittamalla. Tervetuloa Beauty Center Harmonia.